Pipsa. Tässä on pikkuvelleni Jyri. Tässä on äitipossu. Ja tässä on isäpossu. Pipsapossu. Lapsen vahdit. Äitipossu ja isäpossu lähtevät ulos viettämään iltaa. Mummipossu ja ukkipossu vahtivat lapsia. Mummipossu, ukkipossu. Ummiasu, apaasu. Tervehdys, pikkuiset. Tervehdys! Pipsa, Jyri, sänkyyn ja sassiin. Hyvää yötä, isin pikkupossut. Hyvää yötä, kauniita unia. Hyvää yötä, äiti. Hyvää yötä, isä. Onpa kilttejä lapsia. Pankaa nyt silmät kiinni. Pannaan, äiti. Kuuliaisia. Äitipossu ja isäpossu lähtevät. Pipsa ja Jyri osaavat totella. Äitipossu käski sänkyyn ja siellä he nukkuvat jo. Lapsenvahdeilla on lokoisaa. Jyri, nukutko sinä? Jostain kuuluu ääntä. Eiköhän olisi syytä käydä yläkerrassa. Pipsa, Jyri, oletteko te hereillä? Johan nyt. Sikeässä unessa. Joten se kova mekkala tuli jostain muualta kuin täältä. Minä en kuule mitään. Kyllä lapset varmaan ovat nukahtaneet. Katsotaan televisiota. Puutarhan hoitoa. Tänään puhutaan ruusuista. Mainiota, sieltä tulee puutarhanhoito-ohjelma. Tellervo on piikikäs ruusu. Se leikataan poistamalla kuolleet ja hennot oksat, minkä jälkeen versoja lyhennetään. Mummipossu. Pipsa, Jyri, teidän pitäisi olla nukkumassa. Jyriä ja minua ei yhtään nukuta. Saadaanko me valvoa? Jaa, jos te Kotvasen valvotte, niin ehkä alkaa nukuttaa. Ruusutarhan lajit kannattaa valita ilmaston vaatimusten mukaan. Esimerkiksi persiankeltaruusu ei menesty kaikilla vyöhykkeillä. Tämä ohjelma on tosi tylsä. Ukkipossu, leikitäänkö sitä leikkiä, jossa viskelet meitä ja otat kiinni? Hyvä on. Vain yhden kerran kumpaakin. Ui! Hohohoho! Onpa sinusta tullut painava tyttö. Hohohoho! Nyt on Jyrin vuoro. Ui! Hohohoho! Minun vuoro. Ui! Ukkipossu taitaa kyllä olla vähän väsynyt. Mummipossu, minulla välähti. Leikitään hippaa. Sippa, ota kiinni jos saa. Sinä minun kiinni saa. Äitipossu ja isäpossu palaavat kotiin. Toivottavasti meidän pikkupossut nukkuvat. Huhu, onko ketään kotona? Pikkupossut nukkuvat. Ja isot possut myös. Pipsapossu,